Hyvät matkustajat, bästa passagerare, nyt mennään. Maltan tuskin odottaa. Esitys, jota et tule ikinä unohtamaan. Tää on niinku siisti juttu kaikkien mielestä. Rakentakaa isosti ja näyttävästi. Kymmenen uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Tää tulee olemaan ikimuistoinen reissu meille kaikille. Mikäs tässä on? Onko elämäni loppuun asti? Paljon onnea teille! Tää on kyllä ehkä meidän vuosi.